Niinku ihan oikeesti. Mä en vaan läheni yhtään. Ja nyt tässä tuli joku vuorki eteen, niin pitäisikö tästä niinku päästä niinku oikeesti. Kohta loppuu tuli ruokakin. Se tunne, kun yritit olla pro. Se tunne, kun yritit olla... Voi vittu. Oikeesti mä en lähene tuossa kartassa ollenkaan. Tää kartta on rikki. Näet, onko sulla kartta? En oo, mutta mä en lähene yhtään. Voi vittu, tää kartta on ollut vaan rikki. Ja tää ei oo liikkunut ja mun koordina... Mä oon 2000 blogin päässä susta.